Orjesta vaan. Elikkä tosissaan mä sain nyt hommattua vihoviimein mun ensimmäisen RC-maasturin, joka on siis tämä FTX Canyon. Ja ihan ensimmäiseksi kyllä täytyy sanoa siitä, että se kori siinä kyseisessä autossa, niin oli aikamoinen pettymys kyllä ainakin mulle. Että voisi sanoa näin, että kyllä ootin hieman enemmän tuolta kyseiseltä autolta. Ja no ensinnäkään mä en ole nyt päässyt edes kertaakaan vielä tällä uudella autolla ajamaan, vaan koska mä tein nyt ihan ensimmäisenä sellaisen homman, että mä purin siitä korista kaikki tarrat, mitä siitä löytyy, kaikki valosysteemit ja kaikki mahdolliset osat pois. Ja tarkoituksena olisi nytten maalata tämä kori ihan uudestaan ja sekä myöskin vahvistaa tätä koria. Ja tämä korin vahvistaminen sen takia. Eli tässä on nyt tämä auton kori. Se on nyt tämän, nämä kaikki ikkunat maalarin teipillä peittänyt sen maalauksen takia. Mutta tosissaan tässä korissa on nyt se homma, että Aikamoinen lärpykkä kyllä on. Tämä on kyllä tässä YouTube-videosta kyllä nähnyt, että miten porukka on haukkunut justin tätä takaosaa tästä autosta. Tai tästä korista paremmin sanottuna. Että tämä on tämmöinen lärpykkä. Että jos siihen pistää sen vararenkaan, niin tuntuu, että koko seinä lähtee mukana. Mutta sitä mä en todellakaan hoksannut, että tämä koko kori on tämmöinen lärpykkä. Ihan on lärpykkä. Ja tarkoituksena nyt olisi semmoinen idea. Elikkä mun olisi tarkoitus nyt yrittää tätä hieman vahvistaa. Että pikkasen näitä tämmöisiä osia ja samoin tätä peräosaa, jos saisi vähän vahvistettu, ja ehkäpä jopa tätä kattoakin voisi kyllä pikkasen vahvistella. Elikkä, semmonen olisi nytten idea. Ja katsotaan nyt sitten, mitä siitä tulee, ja erityisesti, että minkä värinen siitä tulee. Joten jatketaanpa hetken kuluttua uudestaan. Okei, eli tässä on nyt tämä mun ensimmäinen vaihe tehtynä. Eli mä oon pyrkinyt nyt vahvistamaan tätä koria. Ja mä oon nyt laittanut tänne eri paikkoihin veneteollisuudessa käytettävää liitoskittiä. Tämä liitoskitti on siinä mielessä todella hyvä, että tämä on erittäin kovaa sitten, kun se kovettuu. Huono puoli tietysti on se, että se on erittäin kovaa, kun se kovettuu. Eli jos sun pitää sitä hioa, niin se on erittäin raskas homma kyllä sitten tehdä. Mutta katsotaan nyt sitten tosissaan, että riittääkö nuo, miten mä oon nyt laittanut, että vahvistaako se sitä, vai joudunko mä sitten myös laittamaan tänne ikään kuin yhdistämään noita kohtia. Se voi olla, että senkin joutuu kyllä tekemään, mutta pitää katsoa sitä sitten, että kunhan se tuosta kovettuu, niin näkee sitten sen vaikutuksen. Mutta näillä näkymin tuo saa nyt kovettua, eli seuraava homma olisikin sitten maalaus.
Okei, eli siinä on nyt ensimmäinen maalikerros laitettu. Äkkiseltään kyllä väittäisin, että tästähän saattaa tulla ihan siistin näköinenkin jopa. Antaa sen siinä nyt hetken aikaa kovettua, niin pistetään sitten uutta kerrosta hetken päästä uudestaan.